Tervetuloa Sipa Jätkepaille. Tällä kertaa jatketaan tuohon Petri imusarjan tai painekotelon takoa tai mikä se nyt onkaan. Ja meillä olisi tämmöisiä mukavan näköisiä alumiinikäyriä olisi läjää, niin saadaan näistä tehtyä sitä hommaa eteenpäin. Eli tähän zoomaatia joku taas noissa edellisen videon YouTube-kommentassakin mainita, niin se laippa mikä siinä imusarjassa on, niin pistetään se laippa tämmöisen jonkun alumiinikäyrän päähän, että saadaan se kaasulaippa niin siirrettyä ihan eri kohtaan siitä hankalasta paikasta. Ja sitä kautta ehkä myös sillä, että se ei välttämättä se kaasulapan asento vaikuttaisi niin paljon virtauksiin, koska se ei ole suoraan sinne imusarjaan menossa. Niin rupetaan vaan modaamaan tommosen alumiinikäyrällä se imusarjakondikseen ja sitten lisätään muutkin osat, mitä siihen tarvitsee tehdä siihen imusarjaan. Niin sillä lailla tehdään tätä hommaa eteenpäin nyt tällä kertaa. Mahtuu paremmin tämä auvakin tässä imusarjassa väliin. Tää on tuolla pellillä sun. Joo, nyt jää hyvästi. Pistetäänkö me niinkö ihan tänne päin, niin se kaasuläppä osoittaa. Siis mä pistäisin suoraan näin, niin sä voit pistää sitten siitä sitä kulmaa alaspäin ja toinen kulma tuonne noin. Niin se on sillä selvä. Ja siis, eikä se haittaa vielä, jos se olisi... Meillä ei ole varsinaista suoraa kulmaa täällä vielä. Joo. Mä vaan, että jos se vaan laippa mahtuu, niin sehän saa olla pikkusen tuonne päin, että ei sen tarvi olla... Niin, mutta käännetäänkö me alaspäin tätä? No sekin. No se on tuossa noin. Mutta sitten se pitää niinku tehdä näin se leikka, niin ottaako se tännekin? Ei se ota. Pidä vähän, että miten se menee se leikkaus, niin että se menee niin näin. Mutta kannattaako tätä vinnoa leikata? Suoraan. Niin. Mutta sillä että niin näkee, se on hankala hahmottaa välillä, että miten se oli tarkoitus siinä. Eikö nyt menee vähän, niin menee ihan ok se leikkaus. No piirrä perkele ite kertaa oot niin fiksu tässä hommassa. Minäkään tämän leikkaan, niin eikö se ole minun parempi? No onko se paljon tilaa? Mutta siis kun näinhän se pitää leikata nyt. Näin. Niin on, mutta siis että tuo kato ei ole ihan kohdalla. Tuo, mitä mä eikä, kun se on just kohdalla, mutta täällä on. Joo. Mutta se että ennemmin niin kääntää vähän näin päin sitä. Miten se laippa menee? Onko siinä paljon sitä tilaa, että onko se just kohdallaan vai ei? Sehän se vähän niinku ratkaisi. Kato, ei sulla oo tämä... Taappa nyt se kynä ja kerta leikkaa. Näpä piirrät tuolla. Tässä oli tää sauma, niin perkele. Kun näistä yhtään parannella. Tuossa oli tuo mitä mä vähän. Katsotaanpa miten se tulee sitä. Joo. Sehän kärsillä pikkusen vinossa se leikkaa siinä. Kunhan se vaan niinku suora siinä. Tuollain mä laittaisin ja sehän mahtuu tuohon eikä niin. Mahtuu siis. Ja sitten jos nuo laittaa tuollain, niin se mahtuu ne mekanismit ihan hyvin sinne alle. Eikä niin. Mä liikkaan tommosen. Joo. Anne pistä siellä. Nyt näkyy. Semisti. On se aika vittumainen, kun se on niin paksua. On kyllä siihen saumaan. Pistetäänkö lisää jytyä? Eikö pelauteta... No on tuokin kyllä paksu. Pistä ihan pikkusen vielä lisää. Okei on. Pistettä? Joo, sillä on vähän lisää. Mä voin kontrolloida tänä pienemmäksi tällä jalalla.
tästä kyllä nättiä saumaa mutta tulee saumaan. Se kato, pitäis opetella semmonen... Tasainen tahti vaan. Ei vaan kato kun tuo on niin syvä niin, siis tällä lailla. Niin, tässä silloin kato vähän yritin tuohon. Sillä saat hetki, sitten kun se alkaa onnistumaan, niin sun pitää vaihtaa asentoa. Niinpä. Se oli tosiaan imuilman lämpötila-anturi, mille piti vähän kiertetä suurentaa. Tämän jälkeen koko hässäkkä oli valmis maalattavaksi. Manasinkin jo edellisessä jaksossa, että VHT:n Sprinkleriä pitäisi tilata ulkomailta asti, mutta myöhemmin selvisi, että sitä hän saakin ihan Oulusta ostettua suoraan hyllystä, semmoista paikasta kuin Lucky Aki's Full Throttle Shoppi. Menee vaan 8 tunnin päästä. Mitä vittu? No näin siinä on. Ja pistä vähän, no joo, ihan sama. No ei sitä vissi muuta tuu sitä viimeistä. Niin. Sitten kun se kuivuu pitkän ajan kanssa, niin se tulee se pinta. Kannattaakohan näitä muita kohtia? No pitääkö se on ihan erilainen se pinta? No ei Pakko se. Paksu kerran sakaa paikkaa. Kun ei tässä ollut kun 3 kerrosta veetää. Niin. Se on ihan erilainen se pinta, mikä siinä oli, mitä sitä tulee. Hyvä, että on suoja. Oh. Tässähän tuo jalan. Varmaan ihan kannattaa. Mä vielä yhden kerroksen. Joo. Ensin. Jep, ja sepä on siellä yö yli nyt kuivunut ja näköjään vissiin kerkesi täällä tulla liian kylmä täällä hallissa, että ei meillä kukaan ollut tulia pitämässä täällä hallissa yöaikana, niin jäähti vissiin sen verran, että sitä itse Sprinkleri-kuviota ei tuohon tullut, niin ehkä jos tämä kamera tarkentaa niin sitä Sprinkleri-kuviota ei tosiaan välttämättä näy tuossa, mutta se on kumminkin tommonen rypyläpinta niinku siinä olikin, että vähän tämmönen kiitävä versio vaan siitä, että on minusta ainakaan niinku huono oo, ihan hyvän näköinen, että saa Petri päättää haluatko kokeilla uudestaan tuota Sprinkleriä vai ei, mutta mä antaisin olla tuommoisena, että no hitsakset ei välttämättä maailman näteimpiä oo taaskaan, mutta ne pitäisi toimia ja kestää, niin mikäpä siinä, että me ei tehdä taidetta niin ne kaikki maailman hitsauskanavat noiden hitsaussomen kanssa, että kunhan ne kestää, niin ne yleensä välttää meille ja ei ihan järkyttä mitä näytä, että no oli oikeesti hankala hitsata, kun tämä on tämä itse kotelo ainakin sentin paksua tavaraa ja sitten tuo 3 millistä tuo alumiiniputki tuossa, niin siinä on pikkuisen paksuusero, niin sekin on hankaloitti sitten. Oli mulla niinku tuossa ehkä jos näkyy, niin siinä tuohon tuli pätkä ihan jopa hyvääkin saamaa tuonne noin, kun aikaisen harjoitteli. Mutta tosiaan meillä kaas oli aivan lopussa ja langat loppu niin justiinsa tuohon noin, niin sitä nyt oikein pystynyt harjoittelemaan tällä kertaa, jos olisi jotakin valmiiksi, niin oli niin hitsattavaa tuo nyt, mutta eikä se siellä mene. Täällä tosiaan nyt päädytty hitsaamaan tuonne A-nippa tuonne
jarru tehostimelle lähtö ja sitten tosiaan tuohon itsettiin vähän jatkoa, että saadaan tyhjäkääntiventtiili sen kiinni, niin semmoiset monakset tänne kanssa piti tehdä tähän imunsarjaan. Mutta nyt se pitäisi olla valmis asettaksi paikalle ja se nyt saadaan nopeata heiluttamisen. Niin eiköhän me pistetä seuraavaksi kiinni tai ainakin nuo puolet puututaan siihen kiinni ja muuta. Niin. Kaiken maailman rälläköintien viilailujen jälkeen oli sitten ihan hyvä puhaltaa kaikki metallilastut sisältä pois. Mutta tässä oli semmoinen ongelma, että meidän kompuran moottori oli just päättänyt kärytä. No onneksi huomasin, että vielä paikallaan ollessa lypsykoneen moottorissa oli lähes samanlainen kiinnitys, mitä tuossa kompurassa, mikä paloi. Tämä meidän halli on vanha navetta, jos ette sitä tienneet. Siinä oli vaan semmoinen ongelma, että KO-moottori oli 3-vaiheen moottori ja kompura rikkinäinen oli vain yhdellä vaiheella. No, tämähän ratkaisi patentoimalla kompurakylkeen 3-vaihe kontaktoriohjaaman moottoria. Niin katsotaanko nyt paikassa nämä sähkökaaviot oikein. Voi vi! Ei oo. Minä en että laitettiin väärä johto. Eikä onko se kytkinpaine? Tässä on. Ei tapahtunut mitään. No tulikohan meidän virta? Tämä on seinissä siltä. On se seinissä. Tää onkohan tää sulakkeet palaa? Onko tää vaihto sen jälkeen kun tuo meni? No. Mä otan toi. Ota mä tsekkaan tuleeko jännite vaan tuosta. Sehän voi olla meidän tuo kontaktorivaihe. Ei tänne tuu mitään. Pistokkeeseen tulee. Tää on ainakin ihan mykki. Ei kun vittu joo, ei mitään. Eikö joo? Oota. Oota. Eikö tullee tänne? Kontaktori ei pelasta väärin kytketty. Meneekö peltoololle moottori? Kyllä se tuossa pitää pistää päälle näköjään. Tuolla se katkaisee se sitten. No onko se painekytkin rikki saatana? Eikö se kannata pistää päälle? Ainahan nouseeko meillä paine? Nousee! Vittu mikä lupsu. Eikö lussu kunnonen moottori? Kyllä se käy. Sehän tosiaan pelasi ja saatiin puhallettua metallilastut vekeen. Sitten voitiin laitella osat kiinni ja putita koko paketti paikalleen. Välillä pysyisi ilman tällä. Ei se nyt osoita sillä, että se on puoli eessä, ei. Tämä? Niin. Ei se tule tätä. Onkohan tuota näköä yhteistä imuusen? Ei, se kaasuvaijeri meiltä puuttuu. Niin se puuttuu. No ei me muutenkaan olisi lähtenyt tänä viikonloppuna ajamaan. Eikö? Ei. Samaa kierretään sinne, päätetään mihin kierretään tätä. Niinpä. Juuri niin. Tuli vähän tosta pitää. Meni aika löysästi. 2 kierrosta, monta sitä kannattaa? Petri. Älä pistä sitä yllä kiinni. Miksi? Se anturi pitää kalibroi. Kalibroissa. Se voidaan pyöräyttää kiinni, kun se imusarja on paikallaan. Se on kyllä helppo. Ei laiteta. Pistä kaikki muu siihen kiinni. Se on niinku... Ei se olisi siinä paikallaan mitenkään se pakko tehdä siitä. Kato se kiuhaa vetteen ja jäiseen vetteen ja 20 astetta lämpötilaa se vastusarvo mitata siitä. Helvetti tämä kierre. Mitä? Niin olihan se oikein. Älä hämmittä. Oli. Oliko se karttiokierre?
Ei. Joo. Pitää niistä teippiä. No niin, eka sinä minä menen. Joo. Ollaanko me muuten käytetty tätä? Ei ole ikinä käytetty sitä perillä asti. Tippuako se sinne? Voi vittu. Tää on jotenkin liian pieniä ne suuttimen reijät siinä. Tai sitten tänne pitää ottaa spraysiin. Ei se oo upunnossa. Olisiko tuossa käyttää yhtä suhdetta ehkä? Sanoit, että pitää suuttia. Ei vaan siis, se voi olla tuo reikä vähän näin. Kehtäis oikein painaa. No se lähti uppuamaan. Pitäisikö vaihtaa kato ohulpi oorillasi? Onko? Eikö niitä on nyt? Käytäpä se pelkkä aurinkas. Onko se niinku teoreettisekkaan? Se vähän vaikuttaa, se menee sinne vaan se on niinku... Se on niin työmaa. Työmaa. Katsotaan sun erikokoista auringasta. Ei millään jaksa ruveta porraamaan tuohon noita reikiä isommaksi. Tai paukuttaa kiinni tuota. Niin. Niin. Joo, kato, kun ne on paljon pystymässä nämä, ne on sillä ihan kallella. Niin, se ottaa tuo. Mutta eihän ne vähän lähteä nämä liittimet tästä irti. Niin, tää muovi pois ja... Tää on teipillä kötöstellä, mutta... Teipillä. Sitä ei kyllä kötöstelemällä. Ne ei kötöstellä, mutta siis sillä tehdä sillä, että ne ei oo tällainen. Tämä on tuo laittaa kiinni. Ei vittääkö tämä repiä vittua tästä ensin? Ei voi se pistää myöhemmin. Se, että ei vielä pyritellä, vasta sitten kun nämä puolinkin johot valmiina, niin sitten kaikki nätisti kääriä. Joo, vaihdetaan ne orankan, kun ei oo mahdu noin päin. Näköjään. Sinistä silikonen letkua. Näköjään. Mä aina kun ei käytä oil-osia, niin sanoo se joku säätämistä. Vai mitä?
Ei välttämättä kun joku puolen millin ero tuohon vakioon, niin se ei enää sitten mene kunnolla siihen. Vai mitä? Vähänkin jetisti se meni silti. Eikä kyllä mennyt edes mitään perin. Tämä ei mennyt. Ei vittu. Ei menikään, että se oli lumissa. Ei näkyy se sinistä. Ai joo. On ainakin. Paskan vituttava. Ei. Ylipäänsä. Tuntuu niin jäskä riittämään. No, mä olin. Eikö ole vähän raskaampi se? Vähän raskaampi välillä. Sitten me laitetaan sitä kiskoa. Kisko. Tuossa joku johto, niin saattaa vittu kiinni tuohon. Tuo maapyvä vähän pinga. Niin on vähän perseesti. Mitenkään se mene siinä paikalle. Minkälaisella kiskoilla hän on tarkoitettu nämä kiinnikkeet? Varmaan jollekin vitun. He on siellä päin. Ei muuten ole. Hei, niin siellä päin kautta. Ei noin kautta tässä taivumiin. No vai nyt helvetti minkälainen on. Millä tää edes lopussa on? Vittu, meni aakio. Hyvä Afrikka. Koskat se liikuttaa ja puuta liikuttaa. Niin. Mä lyön tuohon imuusarjakoon. Liikku se? Ei, se vaan näin. Lentää ja tapaa. Niin olisi ihan hyvä. Vittu se oli, tunnusti kyllä pehmiä. No se liikuttu. Me tässä on vähän pitempi sen melkein, millä vääntää, että saattaa poistaa sitä. Kyllä se vääntyy. No mut se ottaa tuon hetkinen. Pitikö sitä vääntää? Käytäpä aina sitä kiskua siinä. Mä veikkaan, että Se toinen varmaan jo ok tuolla vääntää. tänne. Kato nyt on samalla lailla huonosti. Elikkä tätä vähän tänne päin. Ootapa. Niin tätä niin näin päin ja tätä näin päin. Elikkä Mm. tänne päin. Niin, sinne päin. No menikö liikaa? Mitä sinne? Aletaan olla jo lähellä. Vähän mitä taas vielä vääntää. Niin se on. Käytännössä. No, tätä näin päin. Fiksu, niin jos vielä pultin pyörittänyt, ettei me se... Niin. No siellä voi tehdä uusi kierre. No, Siis pyöräyttää kierretapille. mutta siis mihin suuntaan? Tätä näin päin ja tätä Siis pelkästään. tänne päin. Niin näin päin. Tuosta tässä kulmassa. Siis tänne. Niin. Paljon. Vielä saman verran mitä se oli tullut. Ja tätä pelkästään tänne päin. Tänne. Niin. Minun päin. Niin. Se kun sä sanot, että tänne no päin tänne. näytät näin, niin se on kaksi suuntaa saat. Eikö tänne päin ihan hyvä?
tätä heti keulaa päin. Niinkö? No joo, pikkusen. Etkä nuohua sitä. Joo. Ja Tuolla... ihan pikkusen. Tätäkin tänne. Niinku tuonne sinne. Ei paljon. Ja tässä näköjään eri pulttikoko pitää varata tästä kiskusta tuo reikä iso. Hieno säätötyökalu. Ja tästä kierretyökalussa varmaan meni vähän lukkuun. Se tuohon jää. Ja muista tuo viimeinen klipsi ottaa hyvin tavoittamattomin tonne koneelle. Mikä? Ja viimeinen klipsi ottaa tavoittamattomin tonne koneelle. Ei, miten mä oon maastuttanut niin näin vitusti? Niin. Tuolla vinkkelillähän se voisi vaan sinne lähtee torni. Mitä pitti? Meilläkö ei oo vaikka. Mä just annoin sen nyt. Tää vittu se ampuu saman tien sormista tuolla. Ei varmaan oikein pysy. Joo, ne on vähän kulunut. Ei oo knipeksit ne. Sä kato pois. Niin. Sinä kyllä usko ennen kuin sulle näyttää. Ei huono. Eikö kiehto? Sitähän minä en. Ihan kulma on tietenkin niin vängellä. Lähti se tuo ainakin. No en. Ei vaan se pultti kato varmaan päässä. Niin, mutta kun se on jo niin kirjellä tuo, että se ei saa. Niin liikas. Viimeisen päivän. Kohta vielä ihan väärä työkaluiden kiristämiseen. Epä ei oikein oo sitä. Huo joku kävelee tänne päin. Häh? Missä? Pihalla. Kujalla. Vittu tämä on tämä räikäs. No ei tässä saatana kaikki työkalut uusia. Olisiko joku työkalufirma kanssa sponsoroisi meidän videoita? Joo, sekin. Ei vittu. Kaikki työkalut lahuaa siitä rääkästä meni se joo, pikku räikkää paskalla. Isotkin räikät hyppii yli ja tuo on paskana ja jatko on paskana ja puolet työkaluista hukassa ja 10 vuoden välein vaihtaa työkalu. eikä ne ollut tänään 5 vuotta. Vissistä on saanut halapoja noita varmasti hyviä. Samanlaisia. Kympillä on saanut koko satsin noita, niin ei saa, siitä saa edes ilman räikkää kunnollista. Ja nytpä ennen bensalinjojen vetoa onkin hyvä hypätä ajassa taaksepäin, kun asentelin tähän FlexFuel anturin valmiiksi. Siinä pois yksi hienous, mitä tämä MS3 Megan kanssa käyttää, eli tämmönen Continental FlexFuel anturi, eli tähän ihan vaan pistetään tuo bensaletkut, mitkä menee koneelle virtaamaan se bensa läpi ja sitten nämä anturi sitten anturoi siitä, että onko siellä bensaa vai viinaa vai millaisella suhteella näitä kumpaakin. Ja se sitten kertoo sen tuolla moottoriohjauksella, eli tänne tulee vaan virta ja maa ja sitten tuonne Megalle menee tästä signaalipiuha, mikä sitten oliko se 50-150 Hz välillä kertoo sitten, että kumpaa bensaa siellä on, että golfataan sitten Megassa kohdalle. Niin pistäänpä tämä tuonne paikalleen, että tässä vaiheessa vaikka. Ja täällä on sitten vielä liitinkin siihen. Niin, ja nämä kummatkin tuli VP Motorsportilta, että kiitoksia sinne suuntaan, että saatiin tämmönenkin anturi meille tänne käyttöön. Niin pistäänpä tämä paikalleen tuonne. Tämä on todella yksinkertainen kytki, että ei mitään ihmeellistä. No niin, tämän kyllä pistää tuohon vaan tuolla ihan vakio ruuvin paikalla, mikä tuossa on, niin mä pulttaan tuohon kyykkiin kiinni, niin eiköhän se siinä pysy. Ja tästä saa helposti letkut ja johot vejettyä tuonne, niin pulttaan tämä vaan tähän näin kiinni.
No niin, veitäpä sitten johot tälle anturille, eli tähän tarvii tosiaan kolme johtoa, eli tarvitaan Pulk 12, V varmastikin virtailukolta, sitten maata ja sitten tuo signaalipyhä, mikä menee megaruutalla. Ja en nyt löytänyt mun punaista kaapelirullaa mistään, niin pistän nyt tonne sininen johto tuohon 12V plussalla, eli koittaa muistaa, että se on nyt tuo väri sitten kun kytkee tämän näin, mutta siinä kun pistetään nastat kiinni ja muistetaan pistää tämä kumisuojakin tänne näin ja tökitään tonne liitin nastaan ja sitä vähän jotakin suojasta päälle, kun tuolla konetilassa menee nämä johdot. Mä liittimen nastat on tarkoitettu krimpattavaksi, mutta en ole saanut aikaaksi hommata työkalua siihen, niinpä teen nämäkin vain perinteisesti dinaamalla. Niin, ja miksi muuten ollaan pistämässä tämmöistä FlexFoil-anturia paikalleen? No vaikka Suomessa E85 saatavuus on hyvällä mallilla, on silti paljonkin paikkoja, mistä sitä ei saa. Niin tuon FlexFoil-anturin avulla tuon saa pelaamaan sekä pensalla että viinalla automaattisesti, niin ei tarvitse koko ajan kyttämässä, missä seuraava tankkauspaikka on. Olisin tuonne toki voinut aiemminkin anturin laittaa, mutta MS2 on vähän heikko se FlexFoil-anturin tuki, mutta MS3 saa sitten ihan kunnon karttojen blendauksen tehtyä. Mutta no joo, ehkä tarkemmin siitä myöhemmin. Siinä olisi nyt johto tehtynä ja survastu paikalleen. Jäljelle jää enää pensalitkojen liitännät. Tuossa anturissahan on eurooppalaisittain vähän hassu 3/8 tuuman pikaliitännät, mutta onneksi Finictorilta sai niihin sopivia adaptereita 8 millin sisähalkaisella olevalla letkulle. Ne vaan laitetaan letkuihin kiinni ja täkätään anturin paikalle. Kun pensaletkut on kiinni, jäljelle jääkin ahtoputkien modaaminen. Petri oli hommannut Wickins Clampin, minkä toista puoliskoa se tässä nyt hitsaa lekaaselle päikkäoteloon kiinni. Joo, meiltä loppui ne tiklangat kesken, mutta Petri kipasi tässä välissä Oulusta niitä lisää. Kaasuleppakatalon jälkeen tuleekin sitten 90 mutka, joka sitten hitsataan vanhaan ahtoputken pätkään kiinni. Siis niin alasta. Nyt tämä ei Pitää vähän olla enemmän perillä. Tässä kuuma veri, mitä viime. No. Nyt se. Olisiko se siinä? Oot nää pieni mennä katsomaan. Tämä saattaa nyt päännettyä enemmän tänne päin. Se on nyt. Eli mulla on tällä sormet sannat sen kohdalla. Sormet sannat sun kohdalla. Petri uusiksi meni. No! Ottaa tuohon kääntää tätä. Ottaa tuohon valloon kiinni tuo tumppi. Täytyykö sen varaan? Pienellä. Just tuolla, että pienestä kiinni. Katsotaan nyt pohjaa. Ei näköjään äsken onnistu. Kyllä se. No. Nyt jos se. Tuli tuo teipin liimattu. Muljattaa aina siitä pois. Onko voi vittu, tiedätkö? Mitä? No. Tämä osoittaa